Mia Suvi, me ollaan nyt täällä Seiskan bilen risteilyllä. Kertokaa nyt ekoista fiiliksestä, miten on ilta lähtenyt käyntiin. Tosi hyvin. Melkein voitin tuon rulettipöydässä, mutta sit kävi vähän ohrasesti, en voittanutkaan. Mutta tosi hyvin on lähtenyt. Mä oon ekaa kertaa täällä. Niin, mä kuulin kans Suvi ekaa kertaa. Mä olin kannustamassa Suvi, mutta ei riittänyt voittavasti tällä kertaa. Kivahan täällä on aina mukava fiilis ja hyvää porukkaa aina tällä risteilyllä. Tai niin kuin miettii sitä, että kun tekin olette molemmat olleet BB:ssä, niin miten yhtäkkiä BB:läiset on kavereita? Et mistä se tavallaan johtuu? Mä veikkaan, että meillä on sellainen iso perhe, iso yhteisö. Mä oon ainakin tavannut kaikki nämä Facebookissa. Meillä on siellä sellainen oma ryhmä ja sit sitä kautta tietysti rupeaa juttelemaan. Ja sitten me vaan ajaudutaan kaikki yhteisiin vippaloihin. Niin, meillä on semmoinen oma ryhmä siellä ja kaikki aina vähän kertoo, minä olen menossa ja kiva nähdä niinku kohtalotovereita niin sanotusti. Joo. Kiva jutella, koska kaikki tietää siellä minkälaista siellä oli olla ja niin kuin sinäkin tiedät, kiva jutella niistä erilaisista kokemuksista. Mites tässä mies- ja naisrintamalla? No naiset saa aloittaa tästä. No nyt mä lähetän terveisiä tänne kotiin mun ihanalle miehelle. Joo, siis ei ole enää orikuvioissa, mutta mä oon tavannut sellaisen ihanan miehen, kokkimiehen, alakartte kokkimiehen, mutta se on meillä on aika vakavaa, mä voisin kuvitella. Kuinka kauan te olette tuntenut? Ehkä 90 kuukautta. Aivan, asutteko yhdessä? No siis sanotaan näin, että me melkein asuttiin yhdessä, mutta sitten meni jossain vaiheessa vähän sukset ristiin ja sitten pakattiin kimpsut ja kampsut. Ja nyt mä totesin jotenkin niin, että mä en halua kävellä käsi kädessä 24/7 kenenkään kanssa. Ja sitten kun mulla on omia kavereita aika paljon, omia menoja aika paljon ja se on koko ajan töissä, niin sitten tämä menee hyvin niin, että me nähdään silloin tällöin ja sitten pidetään niistä hetkistä hyvä huoli. Mikä tässä kokkimiehessä on niin ihanaa? No mä en tiedä, kun tää lähti kaikki aika läpästä liikkeelle. Siis mä hätistelin yhtä suomalaista jurriurkoa veke tuolla baarissa ja sitten mun mies sattui olemaan siinä vierellä kattelemassa ja sit se tarjosi vähän apua ja tai mä itse asiassa pyysin siltä apua ja mä esittelin sille suomalaiselle miehelle, että mä oon tämän toisen kanssa naimisissa ja sit se juttu jäi siihen, mutta jostain syystä mä otin sen numero ylös, mä en tiedä miksi, varmaan olisin kaivannut kyytiä tai jotain sillä tilalla. Ja sit seuraavan päivän mä laitoin sille viestiä, että vaimosi on taas lähdössä baariin, että mitäs mieheni tekee. Ja sit se laittoi mulle viestiä, että se voi tulla tarjoamaan mulle vähän juomaa. Ja minähän sitten tietysti olin niin innokas näistä juomista. Ja siitä tää kaikki lähti. Ja sit me vaan 1-2 huomattiin, että okei, että onkin aika vakavaa. Se tulee tosi hyvin juttuun mun lasten kanssa, niin se oli ehkä se tärkein. Mä laitan vähän lyhyemmän versen tosta noin, että... Ei parisuhdetta! Aivan oikein. Tami, sä oot ihana! Joo. Ei pari, kiitos. Joku sanoo mullekin tolle. Hei, ei vielä parisuhdetta sitä oikeeta etsiessä, että muutamia treffeillä on käynyt, mutta ei ole vielä löytynyt sitä oikeeta, koska mä tykkään jutella kaikkeen, pidän kaikkeen hauska. Mä oon niin hyvä kaveri kaikille, etteikä sen takia vielä löytä sitä oikeeta, että mä oon niin hyvä kaveri vaan. Mut kyllä mä siihen parisuhteeseen haluun niin kuin kaikki muutkin, mutta sitä etsimällä löydän, että se tulee sitten kun on tullakseen. No, tai sitten se johtuu siitä, että sä et tiennyt mikä 69 on. Okei. Sori. Oliko sun pakko sanoa toi? Okei, mutta sanotaan, että nautitaan hetkestä. Suvi kertoo, että minkälainen nainen Tomille sopisi? Kerro. Nyt meni hiljaa. Sopiks mulle kukaan? Ei, mä olin just sanomassa, että Tomille sopisi mies. No ei. Eikö mä veikkaa, että Tomi... Tykkäät sä Tomi miehistä? Ei nyt tää keskustelu, en tykkää miehistä, kerro vaan sen naispuolelle. Eikö Tomille pitäisi olla mä veikkaan, että joku sellainen matami on aika hyvä, sehän kaulimen kanssa. Me etitään tänä iltana Tomille sellainen. Okei. Näin tehdään. Näin tehdään. Hyvä. Kiitos. Kiitos.